Tällä videolla käydään läpi Cybex Anoris TI-Sizen Adakin huippuhienoja testituloksia, missä Anoris sai kokonaisarvosanaksi erinomaisen. Hei! Meillä on täällä vauvakaupassa vieraana Cybexilta Jussi. Aika mielettömät testitulokset, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Miltä nyt tuntuu? Superhyvältä. Anoris T julkaistiin viime marraskuussa. Siitä lähtien ollaan innolla odotettu nyt Adakin testituloksia. Tähän mennessä Cybexille vähän reilu 450 voitettua palkintoa Adakin testeissä ja nyt saatiin onneksi taas yksi lisää. Adak on Euroopan suurin autoalan järjestö ja siellä on puolueettomat testaajat ja puolueettomat rahoittajat, eli nämä on tosi objektiivisia nämä testitulokset, mitä sieltä saadaan. Ja tämä on kuluttajallekin siinä mielessä kätevää, että sieltä on helppo vertailla myöskin erimerkkisiä turvaistuimia keskenään. Cybex on itse tehnyt Anorikselle melkein 2000 erilaista testausta ja näitä hyviä testituloksia osattiinkin odottaa. Mutta sekä meille jälleenmyyjille että varsinkin kuluttajille on tosi tärkeää saada näitä puolueettomia testituloksia. Juurikin näin. Jussi, minkä takia Cybexillekin on niin tärkeää olla mukana Adakin testeissä? No totta kai me ollaan oltu tosi pitkään brändi, jota Adak myös testaa, niin kuin moni muukin brändi. Tärkeintä on totta kai olla mukana puolueettomissa testeissä, niin kuin sä mainitsit. Eli käytännössä mehän ei itse voida hakeutua Adakin testeihin. Adak testaa vuosittain noin 50 turvaistuinta. Ja se näitä tuloksia julkaistaan keväisiin ja syksyisiin, ja Adakinhan käytännössä käy hankkimassa tuotteet kauppojen hyllyiltä. Yes. Ja totta kai brändille tosi tärkeää, että turvaistuin olisi pärjännyt mahdollisimman hyvin uusimman standardien ja kriteerin mukaisissa testeissä. Yes. Eli käytännössä Adak käyttää kaikista uusinta teknologiaa näissä testeissä, eli testikelkat, testinuket on kaikista uusinta standardia ja teknologiaa. Mitä kaikkea nämä testinuket oikein mittaakaan? No jos me verrataan vaikka vanhan ja uuden standardin mukaisia nukkeja, vanhan standardin mukaiset niin sanotut P-nuket, siitä itse törmäystestin nukesta löytyi noin 4 sensoria. Joo. Ja näissä uuden esimerkiksi Adakinkin käyttämissä GU-nukeissa löytyy sensoreita noin 32 kappaletta. Eli aika paljon enemmän. Aika paljon enemmän. Totta kai silloin se itse törmäystestin nukke on täynnä niitä sensoreita, jolloin me tiedetään, että me saadaan se paras mahdollinen statistiikka myöskin itse testistä. Totta kai jos miettii, niin päänseutu, niskahartiaseutu, raajat, vatsa esimerkiksi, mistä niitä sensoreita löytyy. Yes, eli aika kokonaisvaltaista testausta. Kyllä. Autoliiton sivuilla julkaistavissa Adakin testeissä testataan paitsi törmäysturvallisuutta, myös käyttömukavuutta, istuinmukavuutta, istuimen viimeistelyä ja puhistusta sekä kemikaalikuormitusta. Suurin painoarvo on tietysti sillä törmäysturvallisuudella. Tämä Anoris TI-Size on saanut huikean 1.5 eli erinomaisen testituloksen. Yes. Käydään ihan tosi nopeasti läpi, mitä tuo 1.5 tarkoittaa. Tästä arvosanasta 1.5, 50%, eli tosi iso osa, tulee siitä itse turvallisuudesta. Saatiin ennennäkemättömät pisteet myöskin tästä turvallisuusosiosta, yhteiskokonaispistemäärä 1.2. Ihan törkeän kova. Jep. Tämän lisäksi etutörmäystilanne, sivutörmäystilanne, arvosana oli 0.9. Tässä vaiheessa on hyvä huomioida, että mitä pienempi numero, niin sen parempi. Ja myöskin on hyvä huomata se, että nämä testithän tiukentuu vuosi vuodelta. Eli jos vertaa näitä testituloksia 5 vuotta vanhoihin, 10 vuotta vanhoihin tai 15 vuotta vanhoihin testeihin, niin nämä kriteerit on tiukentunut koko ajan. Eli nämä on ihan sairaan kovia testituloksia, mitä Anoriskin on saanut. Ja toisaalta, vaikka vertaisikin niihin vanhoihinkin testeihin, niin joka tapauksessa nämä tulokset on ihan mielettömiä. Pureudutaan tarkemmin nyt niihin törmäystestituloksiin, mistä Anoris sai ihan huikea hyvät testitulokset. Ja vaikka tämä on kasvot menosuuntaan istuin, niin tämähän on saanut ihan superhyvät arvosanat myöskin siinä etutörmäystilanteessa. Mihin se perustuu? Totta kai nyt on kyse aika uudesta, uniikista innovaatiosta. Eli meillä on käsissämme markkinoiden ensimmäinen turvaistuin, josta löytyy lapsen koko keholle suunniteltu airbag. Totta kai hyvät testitulokset perustuu tosi vahvasti tähän itse airbag-teknologiaan, eli turvatyyliteknologiaan. Käytännössä kolaritilanteessa meiltä aktivoituu C-mallisesti lapselle turvatyyny, mikä on sitten vastaanottamassa lapsen iskuja, energiaa ja painoa. All right. Ja tämä tulee täältä kylmäkaasulla. Kyllä. Eli jos lähdetään vertailemaan vaikka auton airbagia
meidän Anoriksen airbagiin. Niin aikuisillahan turvatyynyt on ollut käytössä jo iät ja ajat, niin miten se siihen eroaa? Yes. Ja ensinnäkin pitää sanoa, että tämä on ollut meillä jo pitkään haaveena julkaista kyseinen vastaava tuote. Anoris on käytettävissä 76-115 senttiä, eli noin yhden vuoden ikäisestä 6-vuotiaaseen asti. Totta kai airbag on paljon paljon pienempi, mitä auton airbag. Joo, aikuisille pitää olla aika paljon isommalla skaalalla se, minkä verran painoa se pitää pystyä ottaa vastaan. Et käytännössä auton airbagin pitäisi olla vastaanottamassa 140-kilonen iso mies. Tässä meillä on maksimissaan 21-kilonen lapsi. Aivan. Elikkä airbag itsessään täyttyy millisekunneissa. Se on totta kai täten myöskin nopeampi aktivoitumaan, mitä auton airbagi. Tässä muuten hyvä huomioida, nämä millisekunnit on hauskoja, eli tässähän se täyttymisaika on 40 millisekuntia, eikö niin? Verrattuna esimerkiksi silmänräpäykseen, niin silmänräpäys kestää keskimäärin 100-150 millisekuntia, eli puhutaan siis aivan äärettömän lyhyestä ajasta. Yes. Ja Ellu tuossa kysyikin kylmäkaasusta, niin kyllä, eli meillä ei ole mitään kuumaa kaasua ton itse airbagin sisällä, eli siinä ei ole mitään palovammariskiä. Toiseksi kolaritilanteessa myöskin autojen airbag, niin se on aika kova pamahdus, kun se itse airbag aktivoituu. Eli pahimmillaan siitä voi totta kai koitua vaikka kuulovaurioita. Meidän Anoris T:n airbag aktivoituessaan, se on vähän sama kuin champagnepullon korkin pamauttaisi pullosta pois. Eli tosi pieni ääni. Turvallinen siinäkin mielessä siis kyllä, lapselle. Kyllä. No niin, kuulostaa hyvältä. Ja kolaritilanteen jälkeen, niin airbag myöskin tyhjenee. Eli se lähtee saman tien tyhjenemään, jolloin siinä ei ole myöskään minkäännäköistä tukehtumisvaaraa kolaritilanteen jälkeen. No mites tämä airbagin, niin jos lapsi vaikka riehuu tai tulee äkkijarrutus, niin lähteekö se silloin aukeamaan? Ei, eli käytännössä voidaan verrata just siihen auton airbagiin myöskin tätä aktivoitumista ajatellen. Eli jos lapsi saa hirveän raivokohtauksen ja alkaa paukuttaa itse etutörmäyssuojaa, niin se ei aktivoidu. Totta kai meidän istuin ja nämä sensorit tunnistaa myös sen, että jos meillä tämä itse airbag ei ole kiinni, niin silloin aktivoitumista ei tietenkään tapahdu. Yes. Ja eikö niin, että se tavallaan liittyy tuonne isofikseihin myöskin se liike, eli just se lapsen riekkuminen ei pysty mitenkään sitä, että se vaatii sen liikkeen fikseihin, että se auto oikeasti törmää johonkin TMS. Sitten seuraavana totta kai, että miten ja miksi pärjättiin myöskin tosi hyvin testeissä, on meidän sivutörmäyssuojat. Eli sivutörmäyssuojat on ollut myöskin Cybexille aina ylpeyden aihe. Meidän aikaisemmista malleista löytyy jo tosi hyvin testeissä pärjänneitä, sivutörmäystestitilanteessa pärjänneitä istuimia. Eli tosissaan meillä löytyy sivutörmäyssuojat, mitä on vauvankin videolla käyty läpi. Ja itse asiassa kannattaa mainostaa, että kannattaa käydä tsiikaamassa vauvan edellinen Anoris-esittelyvideo. Siellä käydään myöskin istuin tosi laajasti läpi. Perusominaisuudet aika lailla, niin sieltä voi käydä tsekkaa. Yes. Eli sivutörmäyssuoja perustuu siihen, että sivutörmäystilanteessa meidän sivutörmäyssuoja, niin sanottu siiveke, on ottamassa sitä iskuja energiaa vastaan. Noin 20% pienempi kuormitus sivutörmäystilanteessa, kun meillä on sivutörmäyssuoja kytketty. No niin, merkittävä ero siinäkin. Yes. Jos pureudutaan vielä tähän testimenetelmään, niin Adakkihan on testannut Anorista siis parillakin eri nukella, eli siellä on käytetty sekä Q1.5 ja Q6, mitkä vastaa siis 1,5-vuotiaasta lasta ja 6-vuotiaasta lasta. Molemmilla nukeilla sekä istuvassa asennossa että makaavammassa asennossa ja sekä sivu- että etutörmäystilanteissa. Mutta se, mitä Adakki ei testaa, niin on nämä rollover-tilanteet, eli niin, että mentäisi katon kautta ympäri, niin mites tämä? Totta kai me ei voida brändinä teettää istuinta, mistä lapsi pääsisi kolaritilanteessa pois. Se on kaiken A ja O ja lähtökohta. Eli kaikissa uuden standardin mukaisissa istuimissa pitää tehdä tai olla tehtynä tämä rollover-testi, jotta saadaan tuoda edes istuin markkinoille. Tässä rollover-testissä autoa pyöritetään käytännössä 4 kertaa vasemman kyljen yli tai ympäri ja 4 kertaa oikea kyljen ympäri. Eli ollaan varmoin siitä, ettei lapsi törmäys- tai kolaritilanteessa pääset täältä myöskään sit pois. No niin, lapsi pysyy erittäin hyvin kiinni. Kyllä. Adakkihan testaa myöskin käyttömukavuutta ja istuinmukavuutta. Jussi, miten nämä on huomioitu tässä Anoriksessa? Hyvä kyssäri. Meille totta kai tosi tärkeää on se, että istuin olisi mahdollisimman helppo asentaa auto. Fiksit kiinni, tukijalka alas, lapsi kyytii, vyöt kiinni,
se on melkeinpä siinä. Melko simppeliä. Ja tämä on myös tärkeää, että istuja on helppo asentaa autoa, jotta se myös toimii oikein niissä mahdollisissa törmäystilanteissa. Juurikin näin. Jos mietitään käyttömukavuutta ja istuinmukavuutta, varsinkin lasta ajatellen, me tykätään Cybexillä puhua tosi paljon passiivisesta ja aktiivisesta turvallisuudesta. Totta kai aktiivinen turvallisuus on käytännössä se itse kolaritilanne, eli mitä tapahtuu kolaritilanteessa. Mutta matkustamista suurin osa on nimenomaan sitä passiivista turvallisuutta, eli mitä tapahtuu siellä itse autossa. Istuinmukavuutta ajatellen me ollaan pidetty huoli siitä, että lapselle jää reilusti jalkatilaa. Totta kai sulla on välitön katseyhteys pelkästään peruutuspeilin kautta lapseen. Ei tarvi arvailla, että mitä se lapsi siellä duunailee. Juurikin näin. Tämän lisäksi totta kai halutaan vaikuttaa siihen mahdolliseen matkapahoinvointiin ja lapsi näkee myöskin sit hyvin ulos autosta. Eli viihtyvyys voi olla sitten sitä kautta myöskin parempi. Juuri tämä. All right. Lisäksi ADAC testaa pienillä painotuksilla muun muassa istuimen viimeistelyä ja puhdistamista sekä kemikaalikuormituksia. Kun tämä istuin on niin älyttömän pitkäikäinen, niin on esimerkiksi kätevää, että nämä kankaat saa irti ja pestyä, vaikka esimerkiksi oma poika niin ei sotke koskaan. Ei meilläkään. Tämän lisäksi mä haluaisin vielä lisää, että nyt kun me testataan ADACin testeissä myöskin tätä kemikaalikuormitusta, meidän kankaita ajatellen testitulos oli erinomainen. Nyt on käsitelty tosi laajasti näitä erilaisia testikriteerejä, mitä ADAC testaa ja missä kaikissa Anoris on pärjännyt tosi loistavasti. Miten sitten tämä etutörmäystilanteisiin keskittyvä plus-testi? Plus-testi, siitä puhutaan Pohjoismaissa tosi paljon. Ero on vähän ADACin testistä. Eli toistaiseksi plus-testi, jonka järjestää tämmöinen ruotsalainen VTI-testiorganisaatio, on keskittynyt vähän niin kuin tähän aiemman standardin mukaisiin testeihin. R44. Yes. Ja nyt vuonna 2021 ja 2022 tämä testi on päivittymässä, eli tullaan menee enemmän siihen R129 standardin testin mukaisiin testeihin. Aikaisemmin videolla puhuttiinkin näistä P- ja G-nukeista, niin plus-testi on aikaisemmin käyttänyt näitä P-nukkeja ja jatkossa tulee käyttää näitä G-nukkeja. Aivan. Ja toistaiseksi he ei testaa tämän päivityksen myötä. Voidaan olettaa, että Cybexin Anoris T tulee sitten syksymällä olemaan myöskin mukana plus-testissä. Ja tänne plus-testeihin hakeudutaan brändin puolesta, eikö niin? Juurikin näin. Eli tämä on melkein se isoin ero myöskin plus-testin ja ADACin testin välillä. Nimenomaan, että kuka testaa ja mitä testataan. Eli Anoris T, me ei voitu vaikuttaa millään tavalla, että meinaako ADAC tämän kyseisen tuotteen testata. Plus-testi, brändi, niin kuin sanoit, niin hakeutuu myöskin sit tuotteen kanssa itse. Yes. Tässä aika lailla summattuna nämä Anoris TI-Sizen erinomaiset testitulokset. Kiitos Jussi tosi paljon, että pääsit kommentoimaan. Kiitos, että sain tulla ja muistakaa käydä vauvan nettisivuilla ja täällä vauvakaupassa Tampereella shoppailemassa meidän uutta istuinta. Nähdään kaupoilla. Heippa! Kiitos ja moi moi!